Tein Jaakobille ja mulle tämmöset itu, avokado, paprika, leivät aamupalaks. Hän vielä nukkuu täällä. Mä tulen. Joku tosiin. Kello on 12 ja me ruvetaan nytten valmistautumaan, tai hän rupeaa valmistautumaan. Tässä menee ehkä vielä puoli tuntia, sitten me päästään liikkeelle. Me lähdetään Helsinkiin. Nyt lähdetään... Valitettavasti. Ei, mutta mä lähden laittaa vauvaa valmiiksi ja Rytä laittaa itsensä valmiiksi, sitten me lähdetään. Niin, hymyilyttääkö? Lähdetäänkö Helsinkiin? Joo. Vaihdetaanko sulle vaatteet? Muodikkaat vaatteet päälle. Sulla on vielä yövaatteet. Puettu. Mä laitin sille tällaiset syksyiset vaatteet ja tämmönen pipo. Me lähdetään kohta Helsinkiin. Mulla jäi kamera autoon, mutta me tultiin nyt tänne Helsinkiin käppäilemään. Tsekkaa, että löytyykö täältä mitään siis hienoja pikkuliikkeitä. Sisustusliikkeitä tai vaateliikkeitä. Ja niin tänne Hietaniemeen tsekkailla. Me tultiin triplaan, koska Helsingissä ei ollut mitään, siellä oli niin paljon ihmisiä. Me tultiin syömään tähän nytten. Mä jätin taas kamera itse asiassa autoon, niin mä kuvaan taas puhelimella. Hän on niin reipas ollut koko päivä. Ja hän kanssa. Ruuvat tuli, me otettiin molemmat Halloonburgerit. Näyttää superhyvältä. Yritää lähteä ostamaan vielä dippiä, kun unohdettiin. Iisakille. Hoitotauko tänne lastenhoitohuoneeseen. Sitten me käytiin äsken kaupoilla ostaa vähän kaikkea juttuja. Mä voin näyttää sitä, kun mulla on kotona, niin kaikkea mitä me ostettiin. Mutta isäkin piti vaihtaa vaippaa ja syöttää se, että se viihtyy. Ja ei mulla varmaan enää kovin pitkää tää. Se on nähdä. Että sinäkin voi, miehetkin. Mitä? Lähdettiin just triplasta ja mennään Ikeaan. Ollaan menossa Vantaan Ikeaan. Valitettavasti. Tää on oikeesti mun pahin paineeni olla hänen kanssaan Ikeassa. Oikeesti mun jalat kuolee tänne. No vauvakin rupee pikkuhiljaa kyllästymään. Mutta hän vaan jaksaa ja jaksaa. Meidän Ikea-reissu on done. Ja me voin näyttää kotona sitten, kun me ollaan, että mitä me ostettiin täältä. Me ei nyt jaksa, me etsitään vaan auto ja lähdetään pois ja käydään jossain kahvilla. Ihan poikki. Me päästiin nyt himaan pitkän kaavan kautta, kello 9. Ja mä voin näyttää, mitä me ostettiin tuolta kaupoilta. Mä ostin tämmöset Nikein kengät. Mä en kyllä tiedä, tuunko mä ikinä käyttämään. Ehkä joo, saa nähdä. Mut kun nää näytti niin hyvältä siellä kaupassa. Sitten Ikeasta käyti ostaa näitä. Sitten tuohon lusikkahaarukka JNE setti. Sitten siihen kans tämmönen rullajuttu. Sitten Ritan vaatteita on tuolla, mä en tiedä mitä se osti. Sitten matto. Tämmönen matto. Mikä matto tää on? Tää on junttimatto. Junttimatto? Juntti. Eli? Tää on tämmöstä jännää pintaa. Mä ajattelin, että se tulisi tohon eteiseen. Mutta ehkä tää onkin parempi tonne parvekkeelle. Tilannepäivitys. Matto ei sovi minnekään. Tää on ihan rumaa sittenkin. Siis tuo matto on hieno. Mutta se ei vaan sovi meidän asuntoon mihinkään. Rita osti tällaisen perus jonkun paidan, en tiedä. Ja sitten tällaisen villapaidan. Tällaisen näin. Käykää katsoa se Instagramista. Vaikka kuvaa, kun se ottaa näiden kanssa, niin näette. Joo. Huomenta, kello on tällä hetkellä 10. Nyt on... Mikä päivä on tänään? Torstai. Mä oon ihan päivissä sekaisin, kun elää tällaista rentoa elämää. Me herättiin joskus 9 aikoihin. Vauva syö siellä. Ja Rita on jookannut aamun.
Ja mä oon maannut sängillä puhelimella. Ja ulkona on... Ei oikein tiedä mitä me tehdään tänään, kun tuolla ulkona sataa vaan vettä. Tiks mieli lähteä jonnekin, mutta en tiedä. Mitä Rita haluat tehdä? Käydään varmaan kävelyllä kohta jo. Käydäänkö kaupoille? Pitäis käydä pari taulua ostaa. Miksi? Semmoset kasvitaulut. Aamuvilli alkaa ole. Heti kun Iisakki on vähän vanhempi, mä just puhuttiin vauvan kanssa siitä, että niinku... Heti kun sillä kestää niskat, niin mä opettelen tekee sitä voltteja ja kaikkea temppuja, niin sit se osaa ne heti nuorena, niin kuin minäkin opin nuorena heti. Isä voi opettaa sitten kaikille, jos mä opetan hänelle nuorena. Me ruvetaan olemaan valmiita lähtöön ja sä syöt tällä sun sormia. Tätä tutti suuhun. Ja kohta Ritakin on varmaan valmis. Mä oon tässä puoli tuntia odotellut. Tää vettä ihan kaatamalla. No ei se mitään. Otin nää taulut tänne. Ne sopii siihen oikein hyvin. Jätettiin Iisakista vähän kovia. Siksi siinä on noin. Käytiin tuossa äsken kuvailemassakin, mutta ei oikein tullut hyviä kuvia. Sitten Jaakobille tulikin nälkäkiukkuja. Tää on tässä vauva-arkeen. Mikä on MP Jaakob tuosta kasvisjauheksesta? 3-5. Mä oon ihan täynnä, olis mä neksin syyä näitä loppuja. Me ollaan oltu tässä kotona. Paulus, serkku rakas, tuli käymään täällä. Oi. Me lähdetään nytten kaupungilla käymään käppäilemässä, varmaan kahville jossain. Saa nähdä. Meidän iltapala. Me ruvetaan katsoa, mikä se on? Big Brother. Noin PPT ja syyvää. Sama. Nää on soijanakkeja. Testissä. On tällä hetkellä 12:30 ja me ollaan menossa nukkumaan. Mut kiitos kaikille, jotka olitte mukana näissä meidän kahdessa päivässä. Ja pistä tuonne kommentteihin, että haluatteko te lisää tällaisia videoita. Ja pistä kanavan tilauksia ja tykkää tästä videosta. Mä oon ihan poikki. Tänne ollaan. Ja joo. Hyvää yötä. Kiitos kaikille, jotka olette tämän videon.